Hyvä kun toit tänne. Joo, ei se mitään. Mukava saan tulla lavalle joskus. Onks kaikki ok? Ei. Jotenkin tuntuu, että menee taas vähän huonompaa suuntaan. Missä se johtuu? Se on se onnettomuus. Se kummittelee vielä. Se on ihan ymmärrettävää. Menee se pohja elämältä. Paras ystävä vaan lähtee ja tulee tosi yksinäiseksi. Vaikka olisi muita ihmisiä siinä ympärillä. Olitteko te sit kovinkin läheisiä? Joo. Totta kai. Okei. Mitä? Miten niin? No siis, mä oon vissiin kuullut sit ihan erilaista tarinaa. No mä luulin, että sä vihaat sitä. Tehän riitelitte ihan koko ajan. Kyllä me riideltiin aika paljon. Tai ei ikinä niin verisesti. Sen jälkeen kun sä oot tuntenut ihmisen niin monta vuotta, niin tulee semmonen yhteys, joka ei vaan häviä. Tai en mä ikinä halunnut sulle mitään pahaa.